Voi huma! Perkele siihen koske, saatana vittu. Saatana. China. Perkele! Olin yksi päivä katsomassa vähän uupituupi-videoita ja sit mä huomaan, että jaha, sieltä pukkaa vähän Gmailiin täytettä. Kukakohan mua kaipaa? No, sehän on se oikein mukava Kristiina sieltä vitun torin ilmoitushallinnasta. Avaan puhelimella Tori-appin, meen omat ilmoitukset osioon katsomaan, että mikä homma, mikä keissi. Ja hyvät naiset ja herrat, tää on se näky, mitä mä näen. Voi vittu, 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 vittu. Okei. No hätä. Mä luen ensimmäisen sähköpostin Torin miljoonasta, mitä ne mulle lähetti. Sähköposti on nyt teidän näytöllä luettavana. Tiivistettynä Tori vaan halus kuitin siitä ostosta, että mistä se on niinku ostettu ja keneltä ja bla bla. You know, peruskauraa Torin asphalt. Ne vaan haluu varmistaa, että ne on aitoja ne ohjaimet. Okei. Mä lähetän niille kuitin, että hei, kyseinen ohjain on Torista ostettu. Tässä on se kuitti. Ja jos ohjaimen aitoudesta on niinku kyse, mulla on joka ikisen ohjaimen ilmoituksessa kuvat ohjaimen emolevystä, sarjanumerosta, mallista, kalibraationäytöllä näkyy kaikki info kyseisestä ohjaimesta. No problem, mä oon valmis laittaa ne ja mä laitan ne. Mä laitoin ne niille. Okei? Sitten mä laitoin Torille, että hei, ohjain on ostettu Torista, se on huollettu, putsattu, tatit vaihdettu, kuoret vaihdettu, jos on ollut kulumaa tai jotain vastaavaa ja sit se on laitettu Toriin tietysti takaisin myyntiin ja se on mennyt yleensä aika nopeasti, että alle kuukaudessa noin menee ja Tori ei vissiin sit kauheasti tykännyt asiasta. Tori sit vastaa se, että hei, et mistäs teikäläinen on ostanut kuoret sun muut ja mä rupesin siinä vaiheessa miettimään, että ei taida enää aitoudesta olla Torin puolella kyse, vaan tässä taitaa olla vähän jotain muuta sitten takana. Tässä nyt on sitten kuitti, minkä mä sinne Torillekin lähetin ja vastauksena sieltä sitten tuli, että voisitko ystävällisesti kertoa, että miltä verkkosivulta sä noi kuoret oot sitten ostanut? Terveisin Kristiina. Perkele! Joo, kuule. Rupee pikkuhiljaa olee siinä kohtaa, että niinku, et mitä vielä, että rupeeko ne kysyä sit jotain henkilötunnuksia ja sun muita seuraavana, että mitä tää nyt sit meinaa. Mietin nyt, kun sulla on joku yritys ja niinku ruvetaan tulee kysyä, että niinku, mistä sä oot tän ostanut, mistä sä oot ton ostanut, mikä on krappipätti, resepti, Pussiwagon. mikä on sun henkilötunnus ja kaikki. Come on Tori. Sanoin sitten Torin ilmoitushallintaan, että kyseiset kuoret on eBaystä ostettu yksityiseltä myyjältä ja että mä en näe asiassa enää mitään päätä ja häntää, että muiden ilmoitukset, mitkä on myös muokattu, selvä tapaus, että on kuoret vaihdettu, eikä ne ole Sonyn alkuperäiset kuoret. Ne saa olla pystyssä ne ilmoitukset, mut mun ei. Ja mä rupesin epäröimään itekin. Mä mietin, että onkohan mä oikeesti väärässä. Mä kävin kattoon sitten Torin sivuilta kiellettyjen asioiden
listaa, että mitä sä et saa torissa sitten myydä. Ja siellä ei ole mitään kohtaa, missä lukee, että muokattuja ohjaimia ei saa myydä tori.fiin kauppapaikalla. Sanoin sitten kans, että voiko olla, että torissa on vain epäreilua kilpailua, että koittaako joku siellä lyödä mun ilmoitukset alas, että ne sais omat tuotteet myytyä. Sanoin myös tuossa sähköpostissa, että media saa tietää sitten. Ajattelin, että no ehkä Iltalehti, niitä voisi ehkä kiinnostaa, koska ne julkaisee muutenkin nykyään vaan paskaa. Tässä ohjainten yhteydessä mä sitten kysyin, että minkä takia noi Torin ilmoitushallinnan popula otti myös mun konsolit, mitkä mä oon muokannut ja huoltanut ja myynyt enimmäkseen Pleikkari 3, mut siellä on ollut Xbox 360 ja Wiitä sun muuta. Niin tää oli niiden vastaus. Tori.fi ei salli modattujen konsolien tai ohjelmistojen myyntialustalla. Tämä koskee myös tapauksia, joissa laitteen muokkausta ei mainita suoraan, mutta tuotteen myyntihistoria tai siihen liittyvät tiedot viittavat mahdollisiin ohjelmistomuutoksiin. Jäädytämme tilisi uudelleen, mikäli jatkat kyseisen tuotteen myyntiä. Okei. Mut teidän säännöissä lukee, että se on sallittu, bro. Miksi sä trippaat, bro? Miksi sä trippaat Kristiina? Miksi sä kuset mun muroihin, Kristiina? Tosiaan, tässä kuussa on ollut pientä rahapulaa. Enimmäkseen sen takia, että mun viritysprojekti Volvo päätti räjäyttää oman turbonsa ja turbon päivitysprojekti ylipäätänsä ei ole mikään halvin asia tehdä. Mä laitan vaikka kuvaa nyt tästä, että mitä siihen on lähdetty tekemään. Ja varmasti postaan sitten projektin valmistuttua niin video tännekin, tänne YouTuben puolelle. Tosiaan kuun alussa mä sitten päätin enimmäkseen Volvon takia, että nyt ostetaan 200 konsoleita, huolletaan ne, modataan ne, pistetään ne takas myyntiin ja kaikki nämä konsolit on Torista ostettuja. Mä voin nyt laittaa kuitteja, koska tämän viikon perjantaina Tori päätti heittää mun käyttäjätilin jäihin ja mulla ei ole mitään todisteita siitä, että mä olisin ostanut ne Torista. So, voitte nyt uskoa mihin uskotte. Ei oo kuitteja tällä hetkellä Torista. Mutta ne heitti mun käyttäjätilin jäihin jälleen kerran ilman mitään kunnon syytä. Mä laitoin heti perjantaina sähköpostia, että mikä juttu, miksi mun käyttäjätili laitettiin taas jäihin. Ja sieltä ei kuulunut mitään, ainakaan toistaiseksi. Toki nyt on vielä viikonloppu, mutta toistaiseksi. Asia on niin oikeesti, että jos Tori jatkaa tällaista käytäntöä, että muut saa myydä, varsinkin Tampereen suunnilla on pari sellaista, mitkä tekee tismalleen samaa bisnestä kuin minä, huoltaa ja modaa noit konsoleita ja pistää ne myyntiä. Ne saa myydä ihan vitun se ja sama, myykööt Torin mielestä, mut sit kun meikäläinen laittaa Toriin, niin sit se on joku saatana ydinase siellä Torin markkinoilla. Ja mä en tiedä, että onko se sen takia, että mun nimi ei ole mikään suomalainen, koska mä en oo myöskään täysin suomalainen, mä oon vaan puoliksi. Onko kyse siitä, että mun sukunimi ei ole Rantanen tai Virtanen tai fucking kenties mikä muu kuin suomalainen? Voi hyvinkin olla, että se on siitä kyse. Tai en tiedä, tuntuu siltä, että Tori soveltaa noita niiden sääntöjä vähän miten sattuu tilanteesta riippuen. Ja se on erittäin epäreilu mun mielestä.
varmaan teidänkin mielestä nyt tämän Tori-Filesin jälkeen. Asia on niin paha, että mä oon joutunut ottaa lakimieheen yhteyttä asian suhteen. Ja se lakimies tutkii, että onko tässä mitään mahdollisuutta, että saadaanko me tästä joku keissi oikeuteen. Mä mieluusti veisin asian oikeuteen, jos tämä asia jatkuu. Ja jos mä saan mun Tori käyttää takas, koska moni teistä katsojistakaan ei välttämättä ymmärrä paljon aikaa yhden pelin, fyysisen pelin myyminen vie. Sä joudut ottaa 5 kuvaa, joka kansi, levy, manuaalit erikseen ja mä laitan kuvat esimerkkinä nyt, mutta sä otat kuvat vähintään 4 kappaletta, yleensä 5. Sä teet tuotekuvauksen, sä teet otsikon, sä kirjat ne johonkin listaa. Mulla oli yhdessä kohtaa silleen, että mulla oli 1 iso ilmoitus Torissa kaikista peleistä, mitä mulla on hyllyssä, mikä on myynnissä. Kaikista niistä peleistä on myös yksittäinen ilmoitus per peli. Ja sitten vielä mulla on oma lista Google Sheetsissä, että mä tiedän mitä mulla on varastossa, mihin hintaan mä oon ostanut ne, mihin hintaan mä oon myynyt ne, kaikki. So, asia vie erittäin paljon aikaa. Puhumatta siitäkään, että yleensä niitä kuvia pitää muokata, rajata vaikka, en mä tiedä, omat varpaat kuvasta, koska kukaan ei halua ostaa mun varpaita tai varvaskuvia, vaan se henkilö, joka katsoo sitä ilmoitusta, niin on siitä pelistä luultavasti kiinnostunut. Ja semmonen, siinä yleensä yhden pelin postaamisessa mulla kestää sanotaan 3-5 minuuttiin ja mulla on niitä joku ainakin 200 varmaan. Että joo, tosi kiva. Sitten mulla on auto mitä mä puran, Volkswagen Passatti. Niin niistäkin osista pitää ottaa useampi kuva ja pistää listaan, että mikä on vielä hyllyssä, mikä on myyty. Yömmäs ja mulla on Pokemonit puolta ja ohjaimet, pleikkarit, fucking kaikki. Kaikki mikä irtoo, kaikki mikä on hyllyssä niin lähtee. Ja semmonen. Great. Rakastan kun Tori sylkäsee minun naamaani. Ei siinä. Tässä kaikki tällä kertaa. Toivottavasti Popula katto videon loppuun ja luultavasti oikeudessa nähdään. Jätkä! Oikeudessa tavataan. Terveisin Anna-Liisa, oikea Jumalan ihminen, saatanan sonni, hullu sika. Bye bye!